Morjesta, moi kaikille, se on JM. Pelataan nyt. Leivotaan naamarin sarjassa Awesome Notesia. Mä oon halunnut jo pitkään päästä pelaamaan tätä peliä. Ja tuota. Lähden taas kattoo. Ensinnäkin optionsit. Vähän sen vilkasen, elikkä Matchmaking Search Area on mulla tuolla recommended, elikkä sama tai läheinen alue. Ja oho, en kritiksejä pitänyt ottaa pois, mutta siis pelin idea on, jos olette pelanneet mahdollisesti Dotaa tai Heroes of Nervertia tai vastaavia, ootte kuullut ainakin, niin tää on aika paljon samanlainen, mutta tää on 2D ja ehkä pienehkö hahmovalikoima voi säikäyttää, mutta no voi hitsi, mun lempihahmo otettiin jo. Mä olisin halunnut tänne jakso aloittaa tuolla Gnavilla, mutta otetaan sitten vaikka mä otan Voltarin, joka on mun toisiksi jostain hahmo. Eli Voltar on tällainen supporttihahmo. Hänen ideansa on se, että aha, me liityttiin keskieräiseen peliin, mutta ei kyllä hirveesti ehtinyt alkaa. Mutta sitä ei hirveesti haittaa. Elikkä tässä on ideana puskee vastustajan tykkitornien lävitse ja päästä tuhoamaan beissi. Mä otin Voltarin, joka on tällainen sinoli-ihmelaki. Mutta Voltar on tällainen supporttihahmo. Elikkä täällä onkin meitä jo tervehtii vastustajan, että hiya players. Mutta nyt vois vihdoinkin palata tähän, että mistä tässä Voltarissa on kyse. Elikkä Voltar on tämmönen hiilari, supportti. Ja tosiaan ainoa hyökkäys, mikä mä periaatteessa pystyn tekemään, on hiilaus CD, me kuoltiin nytten. Käytiin. Meillä oli, en ostanut lisää energiaa, mun olisi pitänyt ehkä ostaa sitä sen sijaan, että mä olisin ostanut nopeutta, mutta sille ei voi mitään. Mä voisin ottaa tätä kauppaa tässä vähän enemmän, elikkä alimmalla rivillä on supporttiesineet, ylimmällä on ykköskillin esineet, tokalla rivillä on kakkoskillin esineet, sitten on hyökkäysesineet, elikkä niinku tähän säteeseen esimerkiksi vaikuttavat. Niin mä oon tosiaan ostanut Dreams of Greed, eli me saadaan enemmän rahaa kun me hiilataan. Se on Voltarin päätapa saada rahaa tässä pelissä. Tuosta Piggy Bank on hyvä aina alussa, ja sitten tuo Space Air Max on nyt ostettu. Ja tosiaan kaksi erikoiskilliä per jokainen hahmo. Voltarilla on tosiaan tämmöset, että hän pystyy kutsumaan tällaisen hiilbotin, joka sitten hiilaa. Mä yritän parhaani mukaan pelata tässä ihan yhtään hyvin samalla kun mä selostan. Ja tosiaan hiilbotilla voi hiilata, ja sitten mulla on näitä tämmösiä droneja, joilla mä voin sitten, jotka mä voin sitten lähettää vastustajan kimppuja räjäyttää. Ja täällä on nyt vähän, kun täällä on tuo Gnavi, ja vastustajalla on Gnavi minun lisäksi, niin mulla on vähän tiukka paikka, kun mä joudun hiilaamaan nyt melkein koko ajan mun myrkytyksiä pois. Mä yritän pitää nyt tosiaan itteni hengissä tässä mahdollisimman hyvin. Ai, sieltä tullaan vähän liian rajulla otteella. Mä en haluais oikeesti mennä kovin lähelle, kun mä tiedän, että tuolla on semmosia hahmoja, jotka pystyy tekemään pitkällä etäisyydellä pahaakin vahinkoa. Niin hui, sieltä tullaan. Mä en tykkää tosta sammakkoveitikasta, etkä Prodigista yhtään, koska se tekee minulle noin, että se tappaa minut, jos mä en nyt varo yhtään. Meinaan kuolla. Ja tosiaan, kun tässä tappaa vihollisen. Joo, tuolla tosiaan laittaa vastustaja, että oli tosi lähellä, että en oikeesti kuollut, mikä on tosi hyvä juttu. Mutta nyt mä ostin tommosen upgradein, että nyt tää mun Hillbotin sädekehä tai toiminta-alue, niin aiheuttaa vahinkoa niinku vihollisiin, jotka sattuu liian lähelle. Mutta tosiaan niin, kun mä ekan kerran tutustuin tähän peliin, niin se oli itse asiassa nimenomaan tämä Voltari, millä mä ekan kerran pelasin. Ja täällä ollaan vähän tiukilla, kun täällä on myrkytyksiä ja sun muita, niin on vaikeeta. Ja mua pelottaa edelleen, että mulla on liian vähän HP:ta, että mä voisin oikeesti tehdä mitään. Niinku olla liian kauan niinku
vihollisrykelmässä. Mun pitää ostaa kohta lisää HP:ta. No niin, tuuks se sieltä? Ei se uskalla. Mä väisin ton noin mallikkaasti ja... Mä vaan tuon... Tuolta haen tota... HP:ta ja... Ja tosiaan tässä niinku kaikki nää erikoiskillit on ostettavissa. Ja... Tai siis kaikki, niin, kaikki mikä tässä pelissä niinku käytetään, niin ostetaan. Ja sen sijaan, että mä juoksisin peissiin hiilaamaan ja ostamaan juttuja, niin... Sen sijaan mä voisin teleportata, mikä tapahtuu kans. Tuolla alhaalla näkyy tuo teleportin kuvake, eli ähvä, niin sillä voi sitten teleportata. Ja meillä tuhoutui just turretti. Tuolta pääs tuo yksi, tuo Gnavi iskemään vähän liian rajusti läpi, niin... Mä nyt oikeesti pelkään täällä näitä vihollisjoukkoja, kun mä en ole yhtään niinku samassa kunnossa, että mä pystyisin vielä... Noni. Mä haluan ihan selkeästi tappaa mut. Okei, mua kyllä selkeästi tuo Froggy G. Mä tuun varmaan tekee jokaisesta hahmosta vähintään yhden pelun. Ja se tietenkin just semmosia, jos jotkut ihmiset tykkää haastaa, niin niidenkin kanssa sitten pelailen. Tai siis semmosia, joiden kanssa voi pelata. Tää voi pelata nimittäin myös niin kuin kavereiden kanssa ihan niinku Dota ja muutakin. Aha, sieltä tullaan. Tosiaan, mä yritän nyt parhaani mukaan tässä saada samalla selostettua tätä, kun mä pelaan, niin tosiaan toivon, että saatte edes jotain selvää tästä pelistä samalla, kun mä yritän höpöttää. Mutta tosiaan, niin tutustuin tähän itse vähän hassumman sattuman kautta, mutta siitä mä en sen enempää kerro. Mutta silloin mä pelasin Volttarilla, ja mä oon itseasiassa Volttarilla ja Novilla pelannut enimmän ajan tätä peliä. Mikä näkyy ehkä just siinä, että miten hyvät statsit mulla on. Mä voisin hiilata itteeni tässä välissä. Tano, käyttää tota heal-pottia. Pitäis saada nyt vähän enemmän rahaa, että mä saan hiilattua itteeni ja... Tuo Froggy G on nyt koko ajan minun kimpussani. Se ei oo oikein hyvä. Tää matsi voi olla kyllä vähän nopeempi, koska tosiaan liityttiin tähän kesken peliin ja meitä työnnetään aika kovalla vauhdilla tuolta, siis niinku silleen, niin ei silleen verkosti, vaan silleen niinku, että meidän kimppuun käydään aika kovalla voimalla, niin minä en oikein tälleen supporttihahmona pärjää. Joten meidän täytyy tehdä näin. Tapetaan se kohta. Mä tainan kohtaa kuolla. Ja nyt tässä valitellaan nytten chatissa vähän kuinka tää peli on oikeesti muuttunut. Että Kogichiin tuo Splash Dash-hyökkäys, joka muun muassa kamaannuttaa kaikki tielle jääneet, niin muun muassa, niin se on kuulemma ollut aikaisemmin joskus hyväkin. Tajan teleportata basein kaiken varalta, koska etkä nyt meillä on hahaa, nostetaan lisää HP:ta. Tää voi olla tosiaan tämmöstä vähän tylsähköä tietenkin, kun mä yritän pysyä nyt parhaani mukaan hengissä, niin se vaatii sen, että mä käyn hiilaan. Oi, siinä meni mun hiilbotti melkein saman tien. No niin, tulkaas tänne, mä hiilaan teitä jätkät. Noin, hyvä. Sinä et koske minun kaveriin, minä kiellän sen ja nyt käy huonosti, jos mä en tee mitään. Tuo mun kaveri on heikoilla ja mä en oikein uskalla ite mennä väliin, kun mä pelkään, että mä kuolen siinä prosessissa ja... Nyt sitten hiilataan tätä velikka, mä saan siitä hyvästä rahaakin. Siitä minulle maksetaankin. No tosiaan, tässä ei oo vielä hirveesti hahmoja. Varmaan tossa aloitusruudussa näitte, että uusi hahmo on kyllä tulossa. Että olen itse asiassa silloin, kun mä kuulin jo siitä, tai niinku tossa ilmoitettiin tossa olosunnan, että siis uusi hahmo on tulossa, niin mä olin jo silloin aika innoissani, että jes, että
tässä ei oo oikein tullut niinku silleen hirveesti hyviä hahmoja. Niin... Ja... Oi, minä sain tappoon! Hilpotin tuo lisävahinkoni. Otti sen nirrin pois ja mä ostan sillä kyllä nyt. Hilpottiin vielä viimeisen osan. Joka tai siis sellaisen viimeisen osa, joka vähentää tota cooldownia, eli miten nopeasti nämä skillit latautuu. Ja ai, mä en tykkää, ai luoja. No, joo, täällä nyt tää on jännä, nää keskustelee oikeesti tää porukka niin metakameesta. Mä varmaan ilmoitan tossa lopussa nyt, että ne tota, mä rekordaan tota tosiaan tuolla mun kanavalle ja mä kuulen ihan tiuun justiin. Joo. Voi purentaa. Mä tänään tauntata tässä välissä, vaikka mä oon kuollut kolmesti. Mut mä oon saanut tapon. Että tota... Varmaan monikin on samaa mieltä mun kanssa, että niinku supportin rooli on pysyä hengissä. Eikä oikeastaan saada tappoja. Niin... Se, että meillä on Voltarilla yksi tappo, niin on jo aika niinku loistavaa. Mä oon saanut kerran Voltarilla aikaiseksi jopa Killing Spreen, eli tuonne kun on tappanut 3 hahmoa kuolematta itse välissä. Olen saanut senkin aikaiseksi, lähinnä just näiden Healbottien ja näiden droidien ansiosta. Ei tässä oikein mitään muuta syytä, miten se onnistus Voltarilla, joka vaan niinku pystyy hiilaamaan hyökkäyksenään. Perusryökkäyksenään siis. Läs nyt juoksentele, niin mä saan hiilattuakin. Mä tajutan justiinsa mennä nyt pakosalle, koska mä kuolen. Ja tuo keltainen mittari on se, että mä otan myrkytysvahinkoa, mutta mä sain sen pois kokonaan, kun mä vaihoin otin tommosen healbackin. Ja mä oon nyt oikeesti pelottanut, että tullaan joku tappamaan mut ihan niinku perkele justi. Ai, pysykää sinne. Pysytään hengissä. Semmonen hyvä raja, että milloin kannattaa käydä peississä. Kun näkyy tuo rahamäärä tuolla, nyt vihdoinkin näytän sen tuolla mun kursorilla. Niin. Hyvä käydä aina joku 200 välein, ellei jos sitten niinku ihan heikoilla. Mut nyt mä ostin ton energy drinkin, joka nosti meidän mun Healbotin elämän. Niin siis miten kamas on käytössä? Lisäyn vaihto. Oi, se tuo nyt, tuo sama kaveri on kyllä vähän julma. Tosiaan tää Healbotti on nyt tällä hetkellä se, mitä mä priorisoin. Että mä saan niinku piettyä sen mahdollisimman tehokkaana, koska sillä voi saada oikeesti jopa tappuja. Niin kuin todistettiin just hetki sitten. Mä yritän pitää itteni hengissä ja mä yritän päästä pitää tiimin hengissä parhaani mukaan. Ja... Mä en tuohon limaan mä voin ostaa, koska se on minun kaverin limaa. Tää on hyvä, kun tässä näin väreet kuitenkin näyttää, että missä on mikäkin. Ja kummankin iskut, niin... Oi, se tullaan vähän liian kajulla vauhilla. Tosiaan tää Healbotti on mun mielestä tosi kätevä ehkä mitään niinku täysille ladattuna. Tai niinku saada ensin päivitettyä maksimiin, koska sitten tätä voi suunnilleen spämmätä jatkuvasti, eikä siltä oikeasti ole mitään haittaa. Joo. Mä voisin oikeesti viettää koko videon vaan puhumassa tän pelin mekaniikosta, mutta mun mielestä tää on ehkä vähän enemmän se just samanlainen kuin kaikki muut vastaavan lajityymin pelit, että tää pitää periaatteessa pelata vähän itse, että tätä tajuaa. Niin. Tää on... Olikohan tässä tiimissä oli? Tää on joku päälle 10€, että jos nyt näin joulun alla, jos kiinnostaa ja haluaa ei niinku oikeastaan ole muuta mihin rahansa hassata, niin mä suosittelen kyllä tätä peliä. Silleen niinku, että ei tätä saa kyllä ihan koko rahalla, vaikka kuinka paljon pelattavaa. Mä oon pelannut tätä jonkun 40 tuntia nytten. Tästä tulee varmaan 41. tunti, mutta knap, sä tarvit apua, annas kun mä hautan. Joo, hyvä. Hyvä. Ja sit sinä et koske minua ainakaan.
No toi on käyvä hiilaamassa vähän. Onneksi näitä tulee näitä kiikkupallukoita. Helpomaas vähän kavereita. Päästiin tornin läpi, piti keskittyä. Tosiaan tästä tulee, tosiaan kun kyseessä on kilpailuhenkinen peli, niin tää tulee tuohon Leivotaan naamariin sarjaan. Et mä en tee erillistä sarjaa Awesome Nautsista, vaan mä teen niinku Leivotaan naamariin sarjaan. Jee. Joo, ja täällä kommentoidaan tosiaan, että on vähän vaikea pysäyttää ilman organisointia. Koska mä oon oikeesti, mä oon pelannut tätä niin paljon tätä hahmoa. En niinku kehu enkä mitään, mä oon pelannut tätä niin paljon, että tää on melkein selkäytimessä mulla, miten pelataan Wouttaria. Mua vaan harmittaa se, että kun mä otin semmosen Prestige-ohjelmaan, osallistui tässä, tai tässä tuli semmonen askel, minkä pystyi ottamaan, niin tämän askeleen takia, niin mulla resetoitu levelit. Elikkä sen mukana kaikki nämä power-upit, mitä mä oon mahdollisesti saanut ja niin edelleen, niin mulla on vähän valikkoa huonomman puoleen. Nyt mä ostin ton Hillbotin aiheuttaman vahinkohärdellin niinku täysin. Nyt mun tää Hillbotti tekee niin paljon vahinkoa, kun se voi niinku oikeastaan tehdä. Mun kyseessä on Hillbotti. Ja nyt mä olen vähän pulassa, jos mua ei nyt oikeasti jelpitä. No, nää on kyllä nää tauntit ja nää kaikki tämmöset komennot, niin ne on kyllä ihan loistavia. Niin nää hahmot muutenkin tässä pelissä on aivan... Niinku yksi syy, miksi mä tykkään tästä, niin on... Tästä pelistä on tää hahmo... Nää hahmot ja tää niinku, miten tää on toteutettu, niinku... Miten tätä niinku vois kuvailla. Niinku semmonen ihan niinku, vähän niinku just tosiaan joku... Lasten aamu piirretty nimeltä Awesome Nauts. Ja nyt mua pelottaa, että mun lyökätään, jos mä en äkkiä tee asialle jotain. Mä en pois alta. Mä teen tähän tommosen Hillbotin. Ja siirryn ite beissiin. Ja me ei saada oikeastaan, me ei saada mitään niinkö. Joo, meillä on nyt rupee rahaa ole silleen, että me ei saa... Me ollaan saatu nää halvi, mutta me ei ole saatu läheskään näitä... Me ei ihan heti saada näitä kalleimpia. Ui, sieltä tulee alusta. Yrittävät tosissaan nyt päästä läpi. Nyt meillä on, että me vaan saatiin vasta vähän aikaa sitten tuo ensimmäinen tornin uhri ja vastustajat on jo niinku aika hyvin puskelussa tota päällystornia meiltä hajalle. Mutta oi oi, sieltä tullaan, minä tarvitsen apua. Jos nyt vaikka tulisitte sieltä. Kiitos, kiitos. Oi, sieltä tullaan semmosella vauhdilla, että minä en tykkää yhtään. Ja toi myrky on oikeesti karsittavaa, kun se on... No niin, vastustaja kuoli myrkyansiota, se on hyvä juttu. Mä tulen ihan varmasti pelaamaan Knobilla teille jonkun videon, koska Knob on vaan niin loistava, sillä saa noita tappoja niin helposti tuolla myrkytyksellä, niin... Ja mä sain tappon tornilla! Yes! Yes, tappo tuli! So close to double. So antic enough. Holy fucking shit, voi perse! Perse! Täällä nyt ollaan oikeesti niinku... Ei oikein tykätä, kun mä pelaan. Nyt mä päivitin ton energy ton elämänpisteet pisimmälle ja nytten tuo meidän... Heal-wavekin lentää vähän pidemmälle, elikkä nyt meidän ei tarvi olla niin lähellä, että saadaan hiilattua vastustajia. Eiku siis omia. Mä teen näin ja... Pääsispä pian päivittää noita meikäläisen droneja, että saatais helpommin vielä lisää tappoja. Näin, mietää. Joo, sieltä tullaan semmosella vauhdella, että mä hirveän yli.
Mä en oikeesti uskalla mennä liian lähelle, kun mä oon Voltarilla, koska Voltarilla ei oikeesti pysty hyökkäämään oikein ystävällisesti mihinkään ilman, että sinne niinku ite ottaa rumasti turmaa. Nyt mä tajun tehdä niin, että mä olen tässä näin. Ja tuo ei ollut kivasti tehty. Mene perskutolla siinä. Minä en tykkää te... Oi oi, nyt se tullaan semmosella porukalla, että nyt mä kuolen, jos mä en mene. Joo. Sori nyt tiimiläinen, mutta mä en voi mitään, mun oli pakko tehdä noin. Ei se saa kiinni. Ei onnistu, poikaset. Joo, mene pois. Et onnistunut. Ja nyt ostin weapon clip-onin, taisin ostaa jo, eikö joo, ostin ensimmäisen, elikkä kun meidän nämä droneit pystyy myös ampumaan lähietäisyydellä, niin vihollisia sen lisäksi, että ne voi räjäyttää, niin ostin nyt sen, että saadaan niin lisää vahinkoa noilla ampumisilla. Tää on nyt järkevää, sieltä tullaan, mä tulen perässä, odottakas hetkonen, minä tulen, ja melkein kuulin, no niin, pysykää kaverit mun lähellä, mä hoidan teitä, mä hiilan teitä, I'm your friend, I shall heal you. Ja minä sain tapon niinkö? Enpä saanut. Eiku en saanut. Harmi. Harmi, etten saanut tapua tuosta. Se näyttyy ihan siltä, että se mun energiakenttä ton hiilbotin ympärillä olisi vahingoittanut sen hengiltä, mutta... Nyt meillä menee itseasiassa tosi hyvin. Me saatiin vastustajilta työnnettyä tuo yksi torni hajaalle. Elikkä nyt me voidaan melkein yrittää tunkeutua niin tonne tukikohtaan ja pistää se barracks. Mutta tosiaan... Kato taas. Täältä näin tiputaan ohjuksen lailla taivaalta. Ja sitten... Tästä sarjasta tulee vähän kyllä semmonen, että mä veikkaan, että ellei tuu jotain tosi eeppisiä kohtia, niin mä en tuu hirveesti joutuu editoimaan, että mikä on sinänsä loistavaa. Mutta toisaalta taas, se on hauskaa aina editoida näitä efektejä. Joo! Nyt kun rupeaa tilanne raottunut vähän aika, niin voisin tässä nytten kysästä, että mitä mieltä ihmisen on tosta YouTube uudesta layoutista? Elikkä... Minkälainen se nyt nykyään siis on, niin mitä ootte tykännä? Mun mielestä se on aika huono. Mä en tykkä sit ite yhtään. Se on suoraan sanoen täyttä paskaa ja tuo yrittää nyt aika kärkkästi meitä saada henkeltua. Rokiji! Rokiji! Ja tuota... Sitten vaan työnnetään täällä läpi, niin... Teetään täällä kontrollia. Ootetaan, että toi ilmoitti ehkä vähän sen palautus ennen kuin... Ai mä oon, ai se oli vihollinen, mä luulin sitä omaks. Voi paska. Tarvii vähän ompeta lisää ja... Tosiaan mit... Tuo YouTuben layoutteni omasta mielestäni, se on oikeesti ihan hirveä. Mä en pidä sitä yhtään, se on tota... Niin risa kuin olla ja voi. Äläpä sinä kuule sinä sieltä iteksiäs tule. Ja minä tarvitsen apua ja minä kuolin taas. Jep. Minäpäs ilmoitan, että... An ally has been killed. Jep, ilmoitan tuossa tiimilleni, että... Tarvitsen joukkuetovereitani, koska en pärjää tosiaan Voltarilla mitenkään itse, koska...
sieltä tuli kuittausta. Ai no! No niin, mä vähän veikkasin, kyllä siellä pitäisi nyt sen verran tietää. Nyt mä ostan tuon, mikä tää oli? Weaponized cool, elikkä kun... Elikkä toisin sanoen meidän turret, tai tämä droidit kun ne räjäytetään, niin ne tekee enemmän vokiikkoa. Okei, ne vissiin ennen kuin myrkky mut korjaa ja mä sain hommeet hiilattua, yes. Hyvä minä. Mutta nyt meidän bassiin ollaan nyt tosiaan tunkeuduttu. Niin, meillä on vähän nyt kyllä hullu tilanne, me ei oikein nyt välttämättä voiteta tätä enää. Ja tästä tulee vähän kyllä, tästä tulee pitkä video, mutta sille ei vaan voi mitään. Mä saatan jopa tiivistää näitä kohtia täältä. Niin jos tulee liian pitkiä tämmösiä, missä vaan työnnetään läpi, niin mä sitten skippaan ne. Ja nyt me otetaan vähän liian herkästi vahinkoa. Okei, se tulee Gnaf, se saa olla mun kaveri nyt, se saa auttaa mua. Olkoon, mä en selviä. En selviä, jos mä jään tohon. Se onneksi punna. Jos tuolla uudesta ja mä melkein kuolin heti sen jälkeen. Joo, nyt palataan tukikohtaan. Mitä siellä saada oikeesti mitään? Sitä tekee, joo, se tekee litroon paljon. No niin, jos otetaan tosta vähän lisää kantamaa. Tuosta vähän nostetaan. Tuota, oi, se lentää limaa meidän niskaan. Oi, se olikin onneksi omaa limaa. Siihen voi ihan huoletta astua. Sitten vain hiilataan kavereita, niin ne pysyy hengissä. No niin, Gnaf oli fiksu ja otti ton esineen tuosta ton health pickupin. Ja meidän ystävämme THK-pelaan sen suhteen. Ja minä olen nyt vähän sellaisessa tilanteessa, että nyt vois vaan paeta. Mä vähän tosta noita hiilausta, niin mä pysyn hengissä. Ja jatketaan tosta noin. Sitten jatketaan tää meidän ystävän Gnaf on vähän heikolla, joten hiilataan sitä. Pitää nyt tota alaa tonne ja jostakin syystä työntää. Mä en ymmärrä sitä logiikkaa sen takana, mutta... Toivottavasti se pian selkeää, koska tuo torni tekee vähän liian paljon vahinkoa meidän makuun. Oi, oli nyt vähän liian ilkeetä, sieltä tullaan 5 miljoonasta suunnasta ja minä yritän paeta täällä henkeni edestä ilman, että mä kuolisin. Sori, nyt mä joudun hylkäämään Gnovin. Joo. Noin, annetaan vähän Gnoville hiilausta. Sitten. Mä tuli, mun ois pitänyt kytkeä Steamin pois nyt siksi aikaa, kun mä rekordoin. Sitten tuli tyttöystäväkin tonne Steamiin. No jaa, oi, toi oli lähellä. Ei ollut kiva, hei. Toi ei ollut kivasti tehty. Ei, mä en pysy Gnavin sun perässä. Mun pitäis hiilata sua kuitenkin vähän. No niin, me saatiin se alatuuletti tuolta pois. Elikkä nyt meillä on 2 rintamalta pääsee hyökkäämään tonne vastustajan tukikohtaan. Elikkä meillä on nyt vähän parempi tilanne kun äsken. Ja nyt tuo osui toi räjähde suoraan meikäläiseen. Tulipallo. Jep, mun pitäis ruveta laittaa. Aina kun mä pelaan Steamista peliä, niin mun pitäis aina muistaa laittaa Steamin offline tilaa. Että ei niinku... Nyt mä tarviin apua!
nyt on paha paikka. No, kyllä mä tällä hopella uskallan mennä. Tällä uskaltaa. Mutta saadaan uusi hiilpotti käyttöön ja noin pudotetaan se siihen ja hiilataan vähän tota meidän. Oi, se tullaan isompaa. Sieltä tullaan tulipallojen kanssa naamalle. Ja me pystytään spämmimään nyt tätä meidän ihonaa hiilpottia jatkuvalla syötällä, se ei haittaa yhtään. Eli heti kun tää kuolee, niin suunnilleen tähän ajan myötä, niin me saadaan tehty uusi. Kunhan nyt saadaan pietty se hengissä tosiaan. On näin loista. Ai. Mä en tiedä, pystyks mä itse puolustamaan, mutta ainakin mä yritän. Mä tosiaan on ostanut noita power-appeja, että saa tota nopeammin tota tai useammin noita droideja käyttöön. Ilmoitan, että puolustetaan, koska muuten kusee. Tosiaan kun jotkut voi ihmetellä, että miten tässä saadaan leveleitä, kun tässä ei niinku tuu mitään level accrua tai vastaavaa, niin hyvä näin myös vaiheessa sanoo, mutta se saa niinku rahaa keräämällä saa level upia, eli joka 100 niinku rahaa yksikköä, yksi lisää ennen, niinku yksi leveli. Joten nyt tää on vähän paha, kun meidän kippuun täällä hyökätään näin ahkeralla syöntöllä, niin mä en nyt yhtään tykkää toi meidän. Tukikohta on nyt vähän uhanalaisessa tilassa. Minäpäs palaan tuonne meikäläisen feissiin. No noin nyt noin kaksi viimeistä power-appia, mitä meillä on. Säteen voima ja sitten tuo... Tuo. Okei, nyt mä tarviin. Okei, nyt siellä ollaan vähän niinkun... Miten sattuu, mä en tiedä yhtään, että mihin mä voisin mennä ilman, että mä kuolen. Toisaalta mä voisin puolustaa beissiä, mutta toisaalta tää työn niinku hyökkääminen on ihan hyvä vaihtoehto kans. Koska mä saan tästä kuitenkin rahaa, kun mä hiilaan kaikkia vahinkoja nyt tullaan! Pysytään tässä. Vähän liian pitkäikäinen hiilpotti on siitä huono, että sitä saa sitä aina jäädä oottaa, että se menee pois ja sieltä tullaan semmosella vauhdella kuin saamaan. Mä vihaan tota. Se on kiva, kun tuo limo on omalla puolella, mutta sit kun se on vastustajan käytössä, niin se on ärsyttävä ja sieltä tullaan! Oi, mihinkään sitä uskaltaa mennä? Oi, se tullaan. Ja hiilataan. Ja sitten... Tuota. Eihän tässä käy. No, kai se on mentävä, ei tässä muuta voi. Ai, hei, Knaap, moi! Mä hiilaan sua, ole hyvä. Ollaan kavereita, jopa. Hyvä kaveri. Kyllä me tää voitetaan vielä aika vahvoin. Aika vahvoin mä kuitenkin voin. Oho. Ja minkä takia tuo... lakas tohon? Kaatukaan sillä nytte peli tai jotain, kun se jämähti tuohon. Ja tuo... Lone Star ja nyt iski lakipiikki, se tarkoittaa, että aha. Okei, elikkä nyt meiltä lähti yksi pelaaja pois. Sillä tippu peli vissiin kaatu aika dramaattisesti, niin... No, mä yritän pitää nyt tiimin hengissä. Me on nimittäin nyt niin loppusuoralla kuin olla ja voi. On paitsi, että toi ei ollut hyvä. Toi on. Mä en selviä ja mä kuolin. Ilmoittaa, että ei mun rooli ole tosiaankaan tappua. Ja me taidettiin justiin hävitä tää. Kyllä, se oli siinä.
ilmoitin sinne, että menee mun LPE-kanavalle. Ja kiitin nyt sit vielä. Ja tää lakaa aina jostakin syystä tossa noin, kun se niinku avaa uuden itemin. Elikkä tässä tosiaan saadaan itemeitä sitä mukaan, kun levelataan. Nyt me saatiin Hobolens. Increases the maximum damage per hit of laser. Tää taitaa olla tolle Jury-hohmolle. Mutta tosiaan kun me hävittiin, niin me ei saatu hirveesti expoa. Mutta eiköhän se ollut siinä. Tästä tulikin yli puolituntinen video, mutta siinä on tosiaan tulossa uusi hahmo, Winnie at Spike, jota ääni näyttelee Total Biscuit. Kuka se nyt lieneekään, mutta ootan tosiaan aika innolla, tää on tämmönen jännä gangsterin hahmo. Kyllä, joo. Tai eipä siinä mitään. Tää oli leivotaan naapäivein Awesome Nautsin avulla, ja me nähdään taas seuraavassa videossa. Se on morjens!